Tällä kertaa mä halusin puhua rukouksesta. Ja niin kuin aina kun lähtee tutkimaan jotain asiaa Raamatusta, mikä tahansa aihealue se on, niin siinä käy niin, että toteaa, että siinä on niin hirveästi asiaa ja se leviää niin laajaksi kokonaisuudeksi, että siitä saisi vaikka kuinka monen tunnin tavara varmaan, mutta tässä videossa mä haluaisin ihan ehkä lyhyestikin niin puhun rukouksesta, en niinkään metodisesti, koska siitä saa hyvin äkkiä hyvin metodisenkin puheen aikaiseksi, mutta ehkä vähän niin kuin intiimimmin ja läheisemmin. Kun mä lähdin tätä tutkimaan, mulla oli hieno 8 kohdan luettelo siitä, että miksi Jumala ei ehkä vastaa rukouksiin. Ja sitten menin onneton vielä syöttämään Googlelle, tai AIhan sieltä ensin vastaa, niin kuin sen, että mitä rukous on. Ja sieltähän tuli siis semmoinen niin kuin lista, mistä olisi voinut tehdä ihan hyvin puheen. Mutta mä en jotenkin koe sitä ollenkaan omakseni, joten sitten mä rupesin miettimään sitä, että miten mä itse koen rukouksen. Ja tää on itse asiassa nyt, kyse on henkilökohtaisesta rukouksesta, eli ei nyt siitä, että rukoillaan rukouksesta tai siitä, että rukoillaan sairaiden puolesta, vaan siitä, että mä rukoilen niin kuin Jumalaa, olen hänen edessään. Ja mä näen sen jotenkin niin, että rukous on suhteen hoitamista. Samalla lailla kun mä hoidan läheisiä ihmissuhteita, vaikka suhdetta mieheeni tai muihin läheisiini, niin se on puhumista ja kuuntelemista. Eli tavallaan ehkä me joskus tehdään rukouksesta vähän liian monimutkaista ja just semmoista metodista. Ja ajatellaan, että meidän pitää nyt täyttää tämä ja tämä kohta, että se nyt on rukous nimenomaan. Tai että rukous alkaa siitä, että mä niin kuin aloitan, että okei, rakas taivaan Isä, rakas Jeesus, ja lopetan sen aameneen. Näitäkin on, mutta jollakin lailla se suhde on sitä, että samalla tavalla kuin mä läheisten ihmisten kohdalla, mä en koskaan unohda heidän olemassaoloansa. He on ikään kuin mun mielessä koko ajan. Niin mä ajattelen rukousta vähän samalla lailla. Raamattu sanoo, että rukoilkaa lakkaamatta. Se kuulostaa aika etäiseltä, tavoittamattomalta ajatukselta, mutta ehkä siinä vaiheessa, kun sitä ajattelee tämmöisenä suhteena, niin se onkin sitä lakkaamatonta rukousta. Ja samalla tavalla, kun mä en koskaan voi unohtaa mieheni olemassaoloa, lasteni olemassaoloa, kenenkään läheisen ihmisen olemassaoloa, niin mä en voi unohtaa Jumalan olemassaoloa. Ja se tietynlainen tietoisuus, mikä on olemassa tuolla, niin mä ajattelisin niin, että sekin on ikään kuin rukousta. Ja se rukous tietenkin voi olla monenlaista. Meillä on erilaisia elämäntilanteita, on kipeitä asioita, se voi olla huutoa, se voi olla itkua, se voi olla puhetta, se voi olla hiljaa olemista. Mutta samalla lailla kun me puhutaan ja viedään niitä omia asioita me Jumalalle, niin olisi hyvä oppia kuuntelemaan, mitä hänellä on sanottavaa. Samalla tavalla kuin ihmissuhteet on vastavuoroisia, niin se Jumalasuhde voi olla vastavuorosta, rukous voi olla vastavuorosta. Ja silloin vanhan liiton aikaan, kun oli temppeli, jos olet yhtään tutustunut temppelin rakenteeseen, niin siellä oli tämmöinen kuin kaikkein pyhin, jonne ei saanut mennä kuin ylinpappi kerran vuodessa. Ja sitä ennen hänen piti huolellisesti puhdistautua ja tunnustaa omat synnit ja uhrata omasta puolestaan, ennen kuin hän voi mennä sinne kaikkein pyhimpään, missä se Jumalan läsnäolo oli. Mä oon lukenut jostakin, että tämä verho, joka erotti tämän kaikkein pyhimmästä tästä koko muusta temppelialueesta, niin olisi ollut miehen käsivarren paksuinen. Ja varmaan muistatte, miten kun Jeesus kuoli ristillä, niin tämä verho, joka erotti sen kaikkein pyhimmän, sen Jumalan läsnäolon, se repesi ylhäältä alas saakka kahtia. Ja se tarkoitti sitä, että Jeesus uhrillaan avasi meille pääsyn sinne kaikkein pyhimpään, eli Jumalan läsnäoloon. Jos ajattelee sitä, että nyt rukous on sitä, että me mennään ikään kuin sinne kaikkein pyhimpään, me mennään sinne Jumalan läsnäoloon, niin me voidaan mennä sinne kaikella rohkeudella
Sen takia, että Jeesus kuoli ja avasi sen tien meille. Ja sen takiakin niin rukous ja Jumalan läsnäolossa oleminen, se on ihan mieletön etuoikeus. Ja sellainen asia, jota me ei tietysti länsimaissa osata niin ajatella tätä vanhan liiton uhrikulttuuria ja kaikkea, mitä siihen liittyy. Ja sitä, että se todella se ylimmäinen pappi meni sinne kaikkein pyhimpään henkensä uhalla. Hän ei voinut koskaan olla täysin varma siitä, onko hän puhdistautunut tarpeeksi. Ja sen takia muun muassa hänen nilkkaansa sidottiin köysi, jolla jos hän sattuikin kuolemaan siellä Jumalan läsnäolossa, niin hänet saatiin vedettyä pois sieltä. Mutta nyt meillä on tosiaan Uuden liiton aikana, meillä on kaikki niin kuin mahdollisuus mennä siihen Jumalan läsnäoloon, rukoilla häntä, pyytää anoa häneltä asioita ja kuunnella, mitä hän haluaa sanoa meille. Ja mä voisin tähän loppuun näiden lyhyiden hajanaistenkin ajatusten perään lukea roomalaiskirjeen 8. luvusta, jakeet 26 ja 27. Myös henki auttaa meitä heikkoudessamme. Emmehän tiedä, mitä meidän tulisi rukoilla ja miten, mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanattomin huokauksin. Hän, joka tutkii sydämet, tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien puolesta. Tässä oli tämä, että henki itse rukoilee meidän puolestamme sanattomin huokauksin. Mä oon lukenut tällaisen ajatuksen ja itse asiassa Hanna Kivisalo on tehnyt tästä sellaisen ihanan kirjan, kun huokaus on Jumalan nimi. Siitä, miten Jumalan nimi hebreassa Jahve on ikään kuin niin, että kun sä sanot Jah, sä hengität sisäänpäin ja Weh, sä hengität ulospäin. Jolloin se tarkoittaa ikään kuin sitä, että aina kun sä hengität, ja sähän hengität koko ajan, niin sä hengität ikään kuin Jumalan nimeä. Sä ikään kuin huokaat Jahve. Ja tämä on myös se ajatus siitä, että rukous on lakkaamatonta. Joten seuraavan kerran, kun mietit sitä tai keskityt hengitykseesi vaikka siihen, että sä hengität sisään ja ulos, niin mieti, että sä silloin samalla voit rukoilla ikään kuin Jumalan nimeen. Ja lopetetaan tämä rukoukseen. Isä, kiitos, mä saan siunata jokaista, joka tätä katsoo, ja mä pyydän, että avaa meille niin kuin tätä suhdetta, tätä rukouksen maailmaa ihan uudella tavalla. Ja jos on asioita, jotka jotenkin estää meitä joko rukoilemasta tai meillä on kipuja sillä alueella, me koetaan, että sä et vastaa rukouksiin tai mitä ikinä siinä on sellaista, mikä niin kuin on kysymyksiä ja ihmettelyä, niin mä pyydän, että puhu meille. Anna meille myös kuulevat korvat niin, että kun me rukoillaan, kun me puhutaan sun kanssa, niin me voitaisiin myös olla hiljaa ja kuunnella, mitä sulla on sanottavana meille. Isä, kiitos, että meillä on ihan paras opettaja, Pyhä Henki, joka voi opettaa meitä ihan kaikessa, mitä me tarvitaan tässä elämän varrella ja tässä uskonvaelluksessa. Isä, kiitos, että sä jäät siunaa meitä jokaista tänään Jeesuksen nimessä. Aamen.